Mulla on tänään vieraana Taavi Kassila. Ja missä sä, Taavi, oikein oot? Mä oon Balin saarella, joka on osa Indonesiaa. Indonesia on tämmöinen islamilainen maa, mutta sitten Bali on hindulainen. Miltä siellä näyttää tänään? No, täällä on tämmöistä puolipilvistä ja välillä satelee ja se tietysti raikastaa ilmaa. Mutta Balilla on paljon länsimaalaisia henkisyydestä kiinnostuneita ihmisiä. Täällä pidetään paljon joogan ja meditaation ja henkisyyden erilaisia kursseja ja tyttäreni asuu täällä myöskin. Me keskustellaan tänään siitä, kun sulla on nyt tulossa uusi kirja, Upanishadien viisaus. Eikö se kohta julkaista tässä ihan huhtikuussa? Joo, mä tuun Suomeen huhtikuun ensimmäisellä viikolla ja mulla on sitten 9. päivä huhtikuuta Forum Humanumin luentosarjassa yliopistolla keskiviikkoiltana julkaisuluento. Että kyllä se hyvin pian julkaistaan. Mä sain etukäteen tutustua tähän sun teokseen ja se on siis todella hyvä. Ja sitä kannattaa lukea moneen kertaan, että se avautuu kerta kerran jälkeen enemmän ja enemmän. Mutta sä sanoit, että mistä me voitaisiin keskustella, sä sanoit henkisyyden tieteestä. Mitä se henkisyyden tiede tarkoittaa? No, Upanishadit kertovat henkisyyden tieteestä. Että siinä, missä maalliset tiedemiehet tutkii näkyväistä maailmankaikkeutta, eli luontoa, aineen maailmaa eri tasoilla, mutta sitten nämä Intian valaistuneet viisaat tutkivat sitä, että mikä läpäisee aineen. Eli toisin sanoen, mikä on se ihmeellinen voima tai ihmeellinen äly, joka pitää maailmankaikkeutta tasapainossa ja joka toimii kasveissa, eläimissä, ihmisissä. Että maailmankaikkeuden kokonaisuus on hyvin ihmeellinen ja minusta se ei voisi toimia, jos ei sitä olisi älykkäällä tavalla organisoitu. Kerrotko siitä, että mitä ne on ne Upanishadit? Aloitetaanko siitä? Upanishadit on filosofinen osio maailman vanhimpia pyhiä kirjoja, vedoja. Et vedojen nämä muut osuudet kertoo niin kuin mantroista ja rituaaleista ja tällä uskonnollisista menoista, mutta sitten nämä Upanishadit kertoo hyvin keskitetysti henkisyyden tieteestä ja filosofiasta ja ontologiasta, eli siitä, että mistä maailmankaikkeus tulee ja mikä on luonnon alkulähde. Ja sen takia se on minusta niin kuin tiedon korkein muoto, sitä kutsutaankin Brahma-vidyaksi, eli jumalalliseksi tiedoksi. Ja sitten tämmöistä maallista tietoa kutsutaan niin kuin alemmaksi tiedoksi, koska se koskee vain tätä muuttuvaista maailmankaikkeutta. Se on hyvin mielenkiintoinen sen aihe. Siinä ei ole kyse dogmatiikasta eikä uskomuksista, vaan siitä, että pyhimykset on puhdistanut mielensä, jolloin he on pystynyt kokemaan kirkkaasti, että mikä on maailmankaikkeuden alkulähde, mistä kaikki on saanut alkunsa ja mikä kaikkea johtaa. Eli Upanishadit on pyhimysten kirjoittamia. Kyllä, heitä kutsutaan risseiksi. Nämä rissit on niin kuin tämmöisiä selvänäköisiä, valaistuneita pyhimyksiä, joihin ei henkisillä harjoituksilla puhdistunut mielensä kokonaan. Ja sitten kun mielestä tulee täysin puhdas ja kirkas, niin sen jälkeen he pystyvät näkemään kaikkien ilmiöiden läpi ja näkemään, että millä tavalla maailmankaikkeus toimii. Se on aika mieletöntä, että he pystyvät niinku kertomaan meille semmoisia salaisuuksia, mihin ihmisillä voi mennä monta ihmisikää. Että he pääsevät edes sen salaisuuden äärelle. Ja voin olettaa, että tämä teos ei kaikille avaudukaan, vaan ehkä, mitä sä oot mieltä? No joo, siis niin monet pyhät kirjathan on sellaisia, että
niitä saatetaan lukea koko elämän ajan. Että kristitty lukee Raamattua uudelleen, buddhalainen lukee Dhammapadaa ja hindut lukee Bhagavad Gitaa tai yhtä hyvin näitä Upanishadeja, koska nämä opetukset on niin valtavan syvällisiä, että ne uppoo hitaasti yhä syvemmälle ja syvemmälle. Ja sitten jos on henkisellä polulla, niin tehdään samalla henkisiä harjoituksia ja epäitsekäitä tekoja. Ja pikkuhiljaa puhdistetaan tätä mieltä. Ja mitä puhtaammaksi tämä mieli tulee, siis niin kuin epäpuhtaudet on niin kuin maallisia mielikuvia, maallisia ja itsekäitä mielikuvia. Kun nämä puhdistetaan pois, niin sen jälkeen saavutetaan, sanskritiksi sitä kutsutaan chitta suddhi, joka tarkoittaa puhdas mieli. Et se on vähän niin kuin, jos me katsottaisiin maisemaa likaisen ikkunan läpi, niin eihän me nähdä sitä selvästi. Ja se pitää pestä moneen kertaan se ikkuna, niin että se tulee kristallinkirkkaaksi. Sen jälkeen me nähdään aurinko ja kukat ja koko se maisema kirkkaana. Eli tässä on se idea, miksi näitä puhdistavia harjoituksia tarvitaan. Jos me oikeastaan päästäisiin niinku siihen ajatukseen, siihen tavallaan sielun evoluutioon, johon tämä Upanishaditkin viittaa, että jos me lähdetään niinku ihmisyyden alkulähteiltä, miten se sielun matka etenee? Mistä se alkaa? No mä menisin vielä kauemmas, että mä näen niin, että koko kun maailmankaikkeus syntyy, niin on olemassa sellainen, kutsutaan Brahma-chakraksi, eli Jumalan pyöräksi. Niin siinä kerrotaan, että miten asteelta henki laskeutuu yhä karkeammalle ja karkeammalle tasolle. Ja viimein tulee sitten materiaali, aineellinen taso, maaperä, planeetat syntyy. No sitten siitä lähtee evoluutio. Että siis sinne planeetan päälle syntyy kasvit, hyönteiset, eläimet, yhä kehittyneemmät eläimet, sitten tulee ihminen. Eli koko tämän niin kuin sielun evoluution tarkoitus on se, että lopulta päästään jumalalliseen tietoisuuteen. Äiti Ammaisimme sanoo sen, että ihmiselämän tarkoitus on tulla tuntemaan, että kuka minä olen. Koska tällä hetkellä meillä on väärinkäsitys siitä, kuka minä olen. Jos mä annan tämmöisen karkean esimerkin, jos meillä on vaikka henkilö, joka käyttää huumeita ja tekee vähän rikoksiakin sen eteen, että saa rahaa huumeisiin, niin ei hän ymmärrä, kuka hän pohjimmiltaan on. Ei hän ole se huumeen käyttäjä rikollinen. Sitten jos hän luopuu siitä ja raitistuu ja sitten lähtee puhdistumisprosessi, ja sitten hän tajuaa, että eihän hän olekaan se huumeen käyttäjä, hän on jotain paljon muuta. Ja tällä lailla sitä mieltä puhdistetaan maallisuudesta ja sitten lopulta tulee se, mitä uskonnoissa kutsutaan joko kirkastumiseksi tai valaistumiseksi, jolloin se tietoisuuden aurinko meissä loistaa kirkkaana. Ja tämä ei ole mitään mielikuvituksen tuotetta, vaan tässä niin kuin mun esimerkissä, jokainen on nähnyt huumeen käyttäjän tai alkoholistin, niin se on helppo nähdä ihosta, silmistä, eleistä, kaikista. Että siellä on hirveästi epäpuhtautta ja tummuutta. Ja sitten kun se ihminen esimerkiksi raitistuu, jos se lähtee vaikka henkiselle tielle, niin se lähtee hitaasti kirkastumaan, puhdistumaan. Ja tätä myöskin kuvataan, kristinuskossa sanotaan kauniisti, Jeesus sanoo, että taivasten valtakunta on lasten kaltaisten. Ja silloin kun aikuisesta ihmisestä tulee yhtä viaton kuin lapsi, niin silloin hän on löytänyt sen puhtaan tietoisuuden. Silloin hänessä rakkaus ja iloisuus niin kuin loistaa kirkkaana ilman esteitä. Ja se on se tavoite. Eli sieluina me synnytään uudelleen ja uudelleen ja uudelleen ja vaihdetaan junanvaunua, niin kuin äiti Amma taitaa todeta. Eikö se vähän silleen? Kyllä. Ja Joku kysyikin Ammalta, että miten näitä sieluja riittää, kun ihmiskunnan määrä on koko ajan kasvanut. Niin Amma sanoi, että kaikki on sieluja. Eläimet, linnut, kasvit, jopa puut. Ne on kaikki sieluja. Ne on matkalla sieltä evoluutio halki, jotta sitten tullaan tähän korkeampaan tietoisuuteen. Mähän kysyin TV-haastattelussa aivotutkija Matti Bergströmiltä, että voisiko sanoa, että elämä pyrkii rakentamaan yhä pidemmälle edistyneitä hermojärjestelmiä, jotta tietoisuus voisi ilmetä aineessa täydellisesti.
Niin Barriston vastasi, että aivotutkija ei voi muuta sanoa. Että hänelläkin oli aivotutkijana ja tieteen edustajana sama käsitys, että elämä pyrkii yhä korkeampaan tietoisuuteen. Ja sitten nämä pyhimykset, Jeesuksen, Buddhan, Krishnan, äiti Amman, Ramana Maharsin, Franciscus Assisilaisen kaltaiset pyhimykset, niin he on näyttänyt omalla esimerkillä, että kuinka korkeaseen tietoisuuteen ihmisen on mahdollista päästä. Aloitetaanko me jotenkin sitten tämä sielun vaellus niin jotenkin karkealla tietoisuuden tasolla? No mä ymmärtäisin, että me mennään evoluution halki. Että sieltä aloitetaan ihan sieltä materiaaliselta tasolta ja pikkuhiljaa mineraalitasolta, kasvitasolle, eläintasolle, ihmisyyden tasolle. Että se on pitkä matka evoluution halki. Koska tämän Upanishadit kertoo Advaita-filosofiasta. Ja tämä Advaita tarkoittaa ykseyttä. Ja äiti Amma ilmaisee sen yksinkertaisella tavalla. Hän sanoo, että puhdas tietoisuus kasveissa, eläimissä ja ihmisissä on Jumala. Ja sitten hän sanoo, että maailmankaikkeudessa ei ole yhtään solua ja atomia, missä Jumala ei ole. Eli se tietoisuus on kaikkialla. Se on myös mineraalitasolla. Eli tämä yksi tietoisuus, se sanotaan Upanishadeissa yksi ilman toista. Ennen kuin Jumala luo maailmankaikkeuden, on vain yksi tietoisuus, yksi absoluutti. Ja sitten siitä yhdestä tulee kaikki eläimet, kasvit, linnut, ihmiset. Mutta sitten me unohdetaan. Lintu unohtaa, että sekin on osa Jumalaa. Se luulee, että mä oon nyt lintu. Ihminen ajattelee, että mä oon mies tai mä oon nainen. Mutta se ei ole meidän perimmäinen olemus. Perimmäinen olemus on puhdas jumalallinen tietoisuus. Sen takia sitä kutsutaan valaistumiseksi silloin, kun joku yksilö oivaltaa sen, että mä oonkin yhtä Jumalan kanssa, niin se on valaistuminen. Silloin hänen niin kuin minäkuva muuttuu radikaalisti. Minkä takia me niin kuin synnytään? Minkä takia me ylipäätään tullaan joksikin koko ajan? No juuri sen sielun evoluution takia, että luoja on luonut tämän evoluution sillä lailla, että myös voi sanoa sitä leikillisesti, että luoja leikkii piilosta, niin kuin luomionsa lasten kanssa. Äiti menee piiloon ja lapset etsii, että missä se äiti on tai missä isä on. Ja sitten kun löytää, niin tulee iloinen jälleen näkeminen. Mutta että mä kysyin äiti Ammat Intiassa, että miksi Jumala loi maailman, niin se on absoluuttinen kysymys. Miten rajoittunut mieli ymmärtää absoluuttia? Et ensin mielen rajoitukset pitää poistaa, sitten ymmärrät, että ahaa, tämä maailmankaikkeus syntyy tällä tavalla. Että jotkut kysymykset ylittää ihmisen kyvyn ymmärtää. Se mieli pitää ensin laajentaa. Sitten, että aha, okei, nyt mä tajuan. Tämä maailmankaikkeus syntyy näin. Se ei tässä vaiheessa vielä voi loppuun asti ymmärtää. Oletko sä oivaltanut, että minkä takia me ylipäätään käydään tällaista evoluutiota? No, tämä on osittainen vastaus vaan, että me käydään tätä sielun evoluutiota sen takia, että me saavutettaisiin valaistuminen. Et valaistuminen tarkoittaa sitä, että me oivalletaan, että me olemme yhtä Jumalan kanssa. Ja mä oon saanut sen nyt 4 kertaa 4 eri pyhimyksen kanssa kokea sen tilan. Ja siitä Upanishadit juuri kertovat. Siellä sanotaan esimerkiksi totuuslauselmia, mahavakjoja, joista yksi sanoo, että pragnanam brahma, tietoisuus on Jumala. Ja se tietoisuus meissä on myöskin Jumala. Mutta siinä on se egon, sen itsekyyden esteet, vähän niin kuin filtteri sen auringon edessä tai pilvet auringon edessä. Sitten kun ne poistetaan henkisillä harjoituksilla ja hyvillä teoilla ja valaistuneen mestarin avulla, niin sitten tulee se kirkastumisen hetki, jonka myös kristityt mystikot, buddhalaiset, jotka ovat valaistunut, sufilaiset mystikot, jotka ovat valaistuneet, kaikki oivaltaa sen saman. Se on se kirkas tietoisuuden tila, joka on puhdasta rakkautta ja puhdasta autuutta. Se on se perimmäinen tila. Ja se on myös onnellisuuden täyttymys. Se on todella, että silloin ihminen saavuttaa täydellisen onnellisuuden.
Pystytkö yhtään kuvailemaan, kun sanathan ei tietenkään siihen riitä, niin sitä sun kokemusta. Sä oot 4 kertaa elämässä saanut tosen kokemuksen erilaisten pyhimysten äärellä tai erilaisten valaistuneiden äärellä. Pystytkö jotain kertomaan siitä? No, kyllä, sanoilla voi kuvata sitä, mutta sitten se pitää itse kuitenkin lopulta kokea, että mä esimerkiksi olin tein äiti Ammasta TV-elokuvan ja kysyin häneltä sitten, voiko mä valaistua, niin Amma sanoi, että istu tuohon Amman viereen. Sitten mä istuin, hän halasi siinä ihmisiä, niin mun ego katosi. Ja mä näin, kun intialainen nainen tuli itkien Amman luo. Ja mä näin yhtäkkiä, kun mä katsoin sitä naista, että mä oon toi nainen, mutta toi nainen ei tiedä, että me ollaan yhtä. Ei se ole niin kuin ykseyden kokemus. Ketä hyvänsä ihmistä tai eläintä mä katsoin, niin mä näin, että mä oon toi. Mä oon yhtä ton toisen kanssa. Jeesus sanoo saman asian, että rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Niin siinä on niin kuin täydellinen rakkaus kaikkia ihmisiä ja kaikkia eläimiä kohtaan. Normaalista meillä on mieltymyksen tunnetta ja vastenmielisyyden tunnetta, että tosta ihmistä mä kyllä tykkään yhtään. Mutta siinä tilassa ei ole tämmöisiä, vaan se rakkaus tulee täydelliseksi. Se on niin kuin Jumalan rakkaus. Ja sitten aine muuttui mun silmien edessä energiaksi ja mä näin, että maailmankaikkeus on vaan tämmöinen niin kuin projisoituu niin kuin vähän elämän elokuvaesitys Jumalan tajunnan pinnalla. Ja mä näen Jumalan niin kuin kaikkialla. Ja minne vaan mä katsoin, niin mä näen, että Jumala läpäisee niin kuin kaiken. Että se siivan patsaus kuvataan, kun meillä on normaalisti 2 silmää, niin siivalla on 3. silmä tässä otsalla. Ja se tarkoittaa niin kuin vertauskuvallisesti, että kun se sisäinen näkökyky avautuu, niin silloin sä näet Jumalan joka paikassa. Ja äiti Amma kuvaa esimerkiksi, että silloin kun tästä tilasta tulee pysyvä, niin se on, Amma sanoi, että se on vähän niin kuin ihminen olisi ollut hypnoosissa koko elämänsä tai syvässä humalatilassa. Ja sitten se yhtäkkiä raitistuu tai yhtäkkiä vapautuu hypnoosista. Siis se näkee maailmankaikkeuden yhtäkkiä ihan eri tavalla kuin ennen. Ja se muuttaa radikaalisti sen kokemuksen. Tällä hetkellä ihmiset ei koe Jumalaa, mutta valaistunut kokee Jumalan koko ajan. Koska se on se olemassaolon perimmäinen ulottuvuus. Vaikka buddhalaiset ei käyttäisi sanaa Jumala, ei se merkitse mitään. Voidaan sanoa buddha-luonto tai taolaiset sanoa mystinen tao, koska se on mystinen joka tapauksessa. Ja sillä nimityksellä ei ole väliä, koska se on se olemassaolon niin kuin kaiken läpäisevä ihmeellinen superäly, joka pitää kasvit, luonnonliikkeet, eläimet, planeetat radoillaan. Se pitää niin kuin kaikesta huolta ja myös eettisistä lainalaisuuksista. Jos ihminen rikkoo eettisiä lainalaisuuksia, niin siitä tulee aina ihmiselle joku rangaistus, seurausvaikutus. Että Jumala on luonut maailmankaikkeuden sillä tavalla. Vähän samalla, että jos ihminen ei välitä liikennesäännöistä mitään, mä ajan autoa ihan just niin kuin mä haluan. Pam, tulee kolari ja sitten mä oon sairaalassa. Eli se on se seurausvaikutus, jos ei noudata niitä lakeja. Että se maailmankaikkeus toimii tällä lailla. Onko se pyrkimys myös, se ei ole varmaan vaan siihen, että sä saat välähdyksen, vaan jotenkin vakiinnuttaa se olotila? Joo. Siis monet ihmiset on saanut niin kuin häivähdyksiä, katsoo vaikka kaunista auringonlaskua ja saa sen, haltioituu siitä kauneudesta, mitä näkee. Niin se on sellainen pieni niin kuin maistiainen siitä perimmäisestä tilasta. Tai joku on rukoilemassa ja saa kokemuksen siitä. Mutta sitten se Bhagavad Gitassa, jonka mä oon kääntänyt suomeksi myös, niin siinä puhutaan niin kuin joogaan vakiintumisen tilasta. Ja siinä sanotaan, että sitten hän ei enää koskaan poistu autuudesta. Eli se on ikuisen autuuden tila. Et äiti Amma kuvaa sitä sanoen näin, että paraskin maallisen onnen muoto on 1/1,000,000 murto-osa Jumalaan sulautumisen autuudesta. Se on 1,000,000 kertaa suurempi kuin kenenkään ihmisen paras maallisen onnen tunne. Se on 1,000,000 kertaa enemmän. Ja kun sä oot saanut siitä viitteen itse henkilökohtaisesti, niin silloin sä saat varmaan myös motiivin pyrkiä siihen. Joo, ehdottomasti siis. Mä oon harjoittanut meditaatiota nyt 52 vuotta, niin
niin mä keskityn niin kuin henkisyyteen koko ajan. Toistan mantraa, harjoitan monta kertaa päivässä meditaatiota, kirjoitan henkisyydestä. Mä eri tavoin keskityn siihen päämäärään koko ajan. Koska oivaltaa, mä oon joskus laskenut leikkiä, että jos joku voittaa Eurojackpotin, niin se voi olla 90 miljoonaa, mutta se katoo kuollessa viimeistään. Mutta jos voittaa valaistumisen, se on universumin jackpotti. Se ei katoa koskaan. Niin. Mä katsoin niitä Kalifornian paloja, mitä oli tuossa muutama viikko sitten. Niin jotenkin just se, että kun ihmisiltä meni se koti niin minuuteissa jotenkin alta. Ja monet niistä oli vielä aika rikkaita ihmisiä, oli toki köyhempiä joukossa. Niin siinä just mietti tätä kysymystä. Siinä se konkretisoitu tuhkana tuuleen, niin kuin sun kehokin kuollessa. Kyllä. Ja Jeesuksella oli tämä opetus miehestä, joka rakensi talonsa hiekalle, ja tuli tulvavesi ja vei sen mennessään, niin voisi yhtä hyvin sanoa, että ihminen, joka rakensi Kaliforniaan sen, niin sitten maastopalo tuli ja vei sen mennessään. Tämä maallisen elämän luonne on se, että kaikki on katoavaista. Ja Intian filosofiassa ja näissä Upanishadeissa niin käytetään nimitystä maaja. Maaja tarkoittaa harhaa. Jos me ajatellaan sitä, että me nähdään kangastus erämaassa, kun mulla on janosia ja väsyneitä ja sitten se kangastus katoaakin, niin sama koskee kaikkia aistikokemuksia. Ne on vähän aikaa meidän edessä ja sitten se katoaa. Me voi olla ihana parisuhde, toinen voi jättää meidät tai pettää tai sitten se lopulta kuolee. Eli siis se maaja tarkoittaa sitä, että se on kangastuksen kaltainen, se on vähän aikaa siinä ja sitten hetken päästä sitä ei olekaan enää siinä. Ja maalliset asiat on kaikki väliaikaisia. Ainoa mikä on ikuinen on tämä Jumaloivallus. Et silloin kun ihminen löytää sen, niin se on löytänyt ikuisen onnen, ikuisen rakkauden. Mun on nyt pakko kysyä sulta henkilökohtaisesti, että kun sä jo 52 vuotta oot meditoinut, niin mikä on se, mikä sua ajo? Mikä on se polte, joka sut veti tälle tielle? Koska varmaan oot sitten elänyt aika monta elämää. Ootko kyllästynyt jo tähän? No mä luulen, että se tuli edellisistä elämistä, koska kun äiti opetti mulle joogaa, kun mä olin 10-vuotias, niin mä muistin, että hei, mähän olen joogannut aikaisemmin, mutta mun ihonväri on ollut paljon tummempi silloin. Et mä oon ymmärtääkseni ollut Intiassa ja mä oon myös tutkinut näitä pyhiä intialaisia kirjoja edellisessä elämässä. Ja sen takia mä nyt sitten työskentelen niiden kanssa myös tässä elämässä. Ja jatkan tätä henkistä polkua. Ja sitten mä olin Steiner-koulussa, niin jo koululaisena päätin, että en mene yliopistoon, missä kaadetaan lisää informaatiota päähän, vaan haluan löytää Jeesuksen, Buddhan ja Sokrateen kaltaisen opettajan, joka kertoo mulle elämän suurimmista salaisuuksista. Ja se oli mun tavoite jo koululaisena. Eli sulla oli siellä semmoista karmaa. Karmahan ei varmaan aina ole niin sanotusti sellaista niin kuin huonoa ja haasteellistakaan välttämättä, vaan eikös ne sun hyvät niin kuin kokemukset myös seuraa mukana? Kyllä, että Ammakut sanoi, että jokainen ihminen syntyy karmapankin kanssa, että huonot teot on niin kuin otettu lainaa, ne joudutaan maksaa takaisin, mutta hyvät teot, eli hyvä karma on niin kuin on tallettanut säästöjä ja nyt on sitten säästöjä, mitä voi käyttää. Et molempia, itse asiassa astrologinen kartta, syntymäkartta näyttää, että minkälaisella karmalla kukin sielu on syntynyt. Mutta sitten sitä kielteistä karmaa voi lähteä neutralisoimaan henkisillä harjoituksilla ja hyvillä teoilla. Niin, koska tämä sielun evoluutio elämien saatossa kohti ikuisuuden maailmaa, Om Tat Sat, Jumala on totuus, niin siihen on tapoja ja keinoja, että se ei ole pelkästään armosta ilmeisesti. Vai voiko se tulla pelkästään armosta? Ei, koska mä puhuin siitäkin äiti Amman kanssa ja äiti Amma sanoi näin, että yksikään henkinen mestari ei ole koskaan sanonut, että omia tekoja ei tarvita, että siinä on kyse silkasta laiskuudesta. Se oli itse asiassa Lutherin muuttama kohta Raamatussa. Se alkuperäinen kohta kuuluu näin, että
Ei ainoastaan omilla teoilla, vaan Jumalan armolla. Ja Luther otti sen sanan ainoastaan pois. Ja hänen teologiystävät kysyivät, että miten se voisi mennä muuttamaan Raamattua, niin Luther vastasi, koska minä voin. Että se muuttui se kohta päinvastaiseksi ja ortodokseilla ja katolilaisilla ei ole tämmöistä käsitystä. Että hän puhuu kilvottelusta, että munkki tai nunnaoppilaan tai perheellisen oppilaan pitää kilvotella, jotta se mieli puhdistuu ja suuntautuu yhä enemmän Jumalaan. Se kilvottelu eli omat ponnistukset on tarpeen. Sitten tulee armo sen lisäksi. Okei. Ja mitä Upanishadit, mitä ne neuvoo ihmistä tekemään, sielua harjoittamaan? No joo, ensinnäkin sen verran vielä kertauksena, että Upanishadien perusolemus, niin kuin sanoma on se, että sinä olet Jumala. Sinä olet yhtä Jumalan kanssa. Mutta se täytyy oivaltaa, se täytyy kokea. Ja sitten tarvitaan henkisiä harjoituksia, kuten meditaatiota, henkisiä lauluja, mantran toistamista, pyhien kirjojen lukemista, henkistä seuraa, sillä seura tekee kaltaisekseen. Näillä kaikilla mieltä aletaan suuntaamaan yhä enemmän siihen henkeen sen sijaan, että se on aikaisemmin suuntautunut niin kuin maallisiin asioihin. Ja tällä tavalla se mieli lähtee asteittain puhdistumaan. Ja niin kuin aikaisemmin oli jo puhetta, että sitten kun se mieli on täysin puhdas, niin sitten se päämäärä on saavutettu. Että Ammalla on esimerkiksi tämmöinen esimerkki, että me ollaan tällä hetkellä vähän niin kuin likasta vettä, mutta sitten kun sitä vettä filtteröidään tarpeeksi monta kertaa, niin sitten siitä tulee juomakelpoista vettä. Siitä on kysymys. Miten ihminen sitten löytää sen harjoituksen äärelle, koska me eletään aikoja, että aika moni on erossa näistä asioista. Aika moni elää unta. Se on totta, sitä kutsutaan valveuneksi Intian filosofiassa, että niin kuin me nähdään unen aikana unia ja luullaan, että ne on totta, mutta sitten kun me herätään ja tajutaan, että tämä olikin vaan unta, niin samalla lailla niin me eletään nyt valveunessa, jossa meidän mieli edelleen luo vähän niin kuin unikuvia. Psykologitkin puhuu projisoimisesta. Joku projisoi lapsuuden traumaansa vaikka parisuhteeseensa, niin silloin se on vähän niin kuin unta. Se ei ole totta, se on sen trauman projisointia, mitä se silloin tekee. Mutta miten pääsee henkisten harjoitusten äärelle, niin nämä ikivanhat henkiset traditiot kertovat näistä henkisistä harjoituksista ja nämä pyhät kirjat kertoo niistä. Että Upanishadeissa esimerkiksi kerrotaan yksinkertainen tekniikka kuin Om-mantran toistaminen. Eli se on Jumalan nimen toistamisen tekniikka, joka on kaikissa maailman uskonnoissa. Että mä usein sanon, että vaikka toista sanaa rakas Jumala, rakas Jumala, rakas Jumala, niin mieli lähtee puhdistumaan. Koska jos joku vaikka kiroilisi koko ajan, niin silloin se mieli suuntautuu vähän toisenlaiseen kohteeseen. Eli tämä on yksinkertainen lainalaisuus, että niin kuin sanotaan, että mitä ajattelet, niin siksi tulet. Sä koodaat itseäsi uudelleen. Niin, se on nimenomaan se on koodaamista. Että jos koko ajan toistaan mielessä, että silloin tekee oman osuuden ja silloin Jumalan armo virtaa meihin. Ammalla oli tämmöinen yksinkertainen esimerkki, että tänä päivänä jokaisella on kännykkä. Mutta sitten kännykkään tulee joskus ilmoitus, että on katvealue. Ja Amma lisäsi, että Jumalan verkossa ei ole katvealueita. Ainoastaan jos ihminen ajattelee maallisia alueasioita, niin silloin sen yhteys jumalalliseen verkkoon katkeaa. Mutta jos se ryhtyy ajattelemaan Jumalaa, niin silloin se tekee sen oman osuuden. Ja silloin se yhteys jumalalliseen verkkoon syntyy ja lähtee rakentumaan ja voimistumaan. Ramana Maharshi, joka oli valaistu 16-vuotiaana, niin hän sanoi, että ihmisellä on aina vapaa tahto kääntyä Jumalan puoleen, milloin se haluaa. Mutta hänestä itsestään riippuu, käyttääkö se sitä vapaata tahtoa. Meille on annettu vapaa tahto. Jotkut käyttää sitä rikosten tekemiseen ja sitten tulee huonoja seurausvaikutuksia. Et viisautta on se, että keskittyy siihen, mistä tämä olemassaolo on saanut alkunsa, koska siellä on korkein onnellisuus.
Ja onko se siis tavallaan sitä, että tämä on niin voimakas, siis nämä kaikki aistimukset ja nämä tuntemukset, mitä me täällä koetaan. Tämä materiaan maailma, sen vetovoima on niin voimakas, että me kyllä tarvitaan se oma prosessi ennen kuin me ollaan valmiita havahtumaan siihen, että tämä ei tyydytä mua, tämä ei tuo mulle sitä onnea. Joo, sen takia tätä kutsutaan maajaksi eli harhaksi, koska jälleen tämmöinen karkea esimerkki, että joku nuori ihminen kokeilee huumausainetta, että vau, tuossa tulee autuallinen tunnelma. Ja sitten se jää koukkuun siihen ja sitten se joutuu vaikka rikoksen tielle ja näin. Niin se on sitä maajaa. Että tämä maallinen maailma sokaisee. Joku haluaa valtaa. Toinen haluaa maailman rikkaimmaksi ihmiseksi. Nämä kaikki sokaisee ihmisen. Mutta sitä kautta ei koskaan löydä sitä lopullista onnea, vaan se saattaa johtaa sen ihmisen tuhoon lopulta. Ja sitten usein on niin, että kärsimys herättää. Kärsimys on suuri opettaja. Kärsii tarpeeksi, niin sitten tapahtuu herääminen ja huomaa, että hei, mä oon hakenut onnea väärästä lähteestä. Eihän tässä ole mitään järkeä. Ystäväni isä, henkisen oppilaan isäni, keuhkoista leikattiin kilon painoinen kasvain. Se kysyi lääkäriltä, että mistä mulla on tullut tämä kasvain, niin lääkäri kysyi, että poltat sä tupakkaa? Joo. Kuinka paljon? No 30 tupakkaa päivässä, niin lääkäri sanoi, tarvitaanko muuta selitystä. Ja sitten se lopetti tupakan polton, mutta ensin piti leikata kilon kasvain keuhkoista. Ja nämä on niitä isoja opetuksia. Sitten ihminen tajuaa, että hei, mä toimin väärällä tavalla. Mä luulen, että mä saan tästä nautintoa, mutta mä saankin tästä enemmän tuskaa. Ja ihmisillä on jotenkin me synnytään jotenkin semmoisen ajatuksen kanssa, että me eletään tällaisena ikuisesti. Nuorenahan me jotenkin ajatellaan sillä tavalla, että mä olen tällainen ikuisesti. Sitten sä alat huomata, että ihmisiä kuolee, sä vanhenes. Esimerkiksi kuolema on aika hyvä opettaja monelle. Kyllä, mutta kaikki ei herää siihenkään, että niin kuin muut kuolee ja sä ajattelet, että mä en kuole koskaan. Joo, just toi. Mutta se on myös buddhalainen ja myös hindulainen harjoitus, että Buddhaan heräsi etsimään valaistumista, kun se näki sairaan ihmisen, sitten se näki vanhuksen ja sitten se näki kuolleen ja sitten se niinku tajusi, että Herra Jumala, että eihän tässä ole mitään järkeä, niinku, että kaikki päättyy kuolemaan. Sitten se näki sanjaa siinä ja kysyi, että mitäs toi tekee? No se etsii ikuista onnea. No sitten Buddha alkoi etsimään sitä ja löysi sen. Meditoi 6 vuotta intensiivisesti. Se herääminen monilla tapahtuu siitä, että kun tajuaa, että kaikki on katoavassa, keho vanhenee, keho kuolee. Eikö se ole olemassa mitään pysyvää tässä maailmankaikkeudessa? Sitten kun mä tein Ammasta TV-elokuvan, niin haastattelin Amman isää ja Amma oli ryhtynyt halaamaan ihmisiä 20-vuotiaana siis ilmastakseen jumalallista rakkautta, niin isä meni hänen luo sitten sanoi, että jos Jumala voisi lopettaa vierailut tyttäreni kehossa, että hän haluaa naittaa tämän tyttären, niin Amma sanoi sitten, että Amma menee naimisiin vain Jumalan kanssa. Mutta hän oli vasta jo nuorena tyttönä, mistä tässä elämässä on kysymys. Hän oli semmoisen karman kanssa syntynyt ilmeisesti. Hän oli jo ihan pikkuinen taapero, kun hän osoitti tätä pyhyyttä. No hän itse asiassa ymmärsi sen jo itse asiassa syntyessäänkin, että hän tuli sen, mutta että jotkut sielut on niin pitkällä, että ne niin kuin tajuaa sen, että on sitten toisia pyhimyksiä, niin kuin mainitsin Ramana Maharsiin, niin hän valaistui 16-vuotiaana. Joutui kuolemanpelon valtaan ja kohtasi sen ja valaistui. Että jotkut sielut on niin pitkällä, että ne tajusi jo nuorena heti, että aha, kaikki on katoavaista, mä haluan löytää sen, mikä on ikuista. Se meditaatio. Musta tuntuu, että siitä puhutaan jotenkin liian vähän. Sitä viljellään. Pitäisi meditoida enemmän ja meditaatio on yksi hieno keino. Mutta jotenkin niin kuin, miten sä voisit kuvailla, mitä hienoa se tekee ihmiselle? No joo, siis
mä oon kääntänyt noi Patanjali jooga-ajatelmat suomen kielelle ja siellä määritetään jooga näin, että jooga chittavritti nirodha, jooga on mielenliikkeiden lakkaamista. Eli tämä kuvaa meditaatiota. Meditaatiossa ajatteleminen ja kielteiset tunteet, ne katoaa. Vähän niin kuin pilvet kaikkoaa auringon edestä. Ja seuraava ajatelma sanookin, että silloin tietoisuus loistaa omassa kirkkaudessaan. Eli se tietoisuuden aurinko loistaa meidän sisällä aina, mutta ne pilvet estää meitä kokemasta sitä. Ja sitten kun ne ajatus- ja tunnepilvet poistuu, sitten me koetaan se kirkkaus. Se ilmenee valtavana rauhana, valtavana täyttymyksen tunteena, onnellisuuden tunteena, rakkauden tunteena. Ja se paljastaa sen meidän sisäisen aarteen, joka on piilotettu sinne sen kuonan alle. Ikään kuin roskakasan alla on timanttilaatikko. Tässä nyt ne roskat vaan puhdistaa sitä edestä pois. Ja vaikka se onkin alkuun voi olla vaikeaa, meditaatio voi olla hyvinkin vaikeaa, istuu paikallaan, selkä suorana, ja sitten sä kohtaat ne kaikki sun ajatukset, jotka menee hulluna sun mielessä. Niin mitä sä sanoisit siinä vaiheessa ihmisille? No, kaikenlaisten harjoitusten tekeminen vaatii semmoista säännöllistä harjoittelua, että jos alkaa käydä vaikka kuntosalilla, niin aloitetaan pienillä painoilla ja tehdään kevyesti harjoituksia ja sitten tehdään niitä käydään säännöllisesti siellä, ja pikkuhiljaa painot lisääntyy ja kunto paranee. Sama koskee meditaatiota, että sen voi aloittaa pienestä sen harjoittelun. Ei tarvitse olla suorituspakkoa ajatella, että pitää onnistua niin ja niin hyvin, vaan tekee vaan sitä harjoitusta sitkeästi, niin pikkuhiljaa se mieli kouliintuu ja se mieli alkaa puhdistua. Ja se meditaatio alkaa sitten antamaan yhä enemmän ja enemmän. Ja sitten tulee loput semmoinen intohimo, halu meditoida säännöllisesti jatkuvasti. Mikä sun suhde on meditaatioon tänä päivänä? No mä oon tosiaan oppinut 18-vuotiaana meditaatiot. Mä oon yli 50 vuotta meditoinut. Ja mä meditoin 5 kertaa päivässä, joskus enemmänkin. Että ajallisesti usein, yleensä 4 tuntia vähintään meditoin päivässä. Et se on semmoinen, josta mä nautin tavattomasti. Ja mä haluan tehdä sitä paljon, koska se tuo sen korkeamman onnellisuuden. Se puhdistaa sitä mieltä, se vie koko ajan lähemmäksi sitä jumalallista päämäärää. Ja sä näet siitä viitteitä jo nyt, eikö niin? Vaikka välttämättä jumalallinen päämäärä ei ole täysin saavutettu niin kuin vakiintuneeksi olotilaksi. Niin joo, ilman muuta. Kyllä, ja siis kun mä meditoin, niin mä koen semmoista tietynlaista niin kuin rauhan tunnetta ja semmoista tietyn asteista täyttymyksen tunnetta. Että se hiljalleen niin kuin lisääntyy se semmoinen niin kuin täyttymyksen tunne. Ja sitten kun on tietoinen, on saanut kokea sen päämäärän, niin se on niin valtava. Se on kaikkein arvokkain asia maailmankaikkeudessa. Sen takia mä meditoin säännöllisesti joka ikinen päivä. En mä jätä koskaan sitä väliin. Mutta tarvitko sä opettajaa? Sulla on kutsutko Ammaa opettajaksesi? Joo, siis Amma tuli maan päälle opettamaan ihmiskuntaa. Hän sanoi, että ennen syntymää hän oli sulautunut Jumalan muotoa vailla olevaan olemuspuoleen, mutta hän oli päättänyt tulla ohjaamaan, auttamaan ihmiskuntaa. Että hän on korkein mahdollinen opettaja. Hänen koko elämänsä on ollut opetusta muille, ihan pienestä lapsesta lähtien. Hän on ainutlaatuinen pyhimys ja liikuttaa mua tavattomasti, että tämä mun lapsuuden unelma tuli todeksi. Että mulla oli jotenkin sielussa se tieto, että mä tulen löytämään tämmöisen pyhimyksen. Mutta kun Amman elämä on, hän on auttanut köyhiä, sairaita, nälkäisiä koko elämänsä ajan, ihan pienestä tytöstä lähtien. Niin se on niin liikuttavaa, että joku pystyy olemaan noin 100% epäitsekäs.
Se on aivan valtavaa. Ei edes historian aikana nämä suuret pyhimykset. Kukaan on auttanut niin paljon kuin Amma on auttanut. Perustanut monta sairaalaa, 8 yliopistoa, yli 70 koulua, rakentanut 70 000 asuntoa asunnottomille. Korona-aikanakin antoi sadoille tuhansille perheille ruokaa. Siis aivan käsittämätöntä. 30 katastrofin uhreille antanut apua. Uskomatonta se niin kuin epäitsekkyyden määrä. Tarvitseeko ihminen sun mielestä opettajaa? Että ainakin itse olen huomannut, että yksin ei pärjää. Amma sanoo hyvin, että sano Ammalle semmoinen elämänalue, missä ei tarvita opettajaa. Että jopa kengän nauhat lapsen jonkun pitää opettaa sille. Ja myös miten lusikka pannaan suuhun, niin pitää aluksi näyttää lapsille, että kato näin se laitetaan ja ohjata vähän sitä. Että ihminen oppii pienestä pitäen kaiken koko ajan toisilta. Me unohdetaan se jossain vaiheessa. Mulla on kaikki opittu muilta. Ja sitten niin kun mä oon käyttänyt gurukiitan suomeksi, niin siinä sanotaan, että Jumala on guru on Jumala. Eli siis valaistunut mestari, niin kuin Jeesus sanoi, Isä ja minä olemme hengessä yhtä. Valaistunut mestari on yhtä Jumalan kanssa. Se opettaa. Ja sitten kaikkien läsnä oleva Jumala on kaikkien sielujen opettaja. Se opettaa meitä elämän tapahtumien kautta. Ja sitten kun ihminen tulee siihen pisteeseen, että se haluaa saavuttaa tämän jumaloivalluksen, kirkastumisen, niin sitten se tarvitsee opettajan ja sitten Jumala lähettää oppilaalle opettajan silloin, kun se oppilas on sopivassa kypsyyspisteessä. Se on valmis ottamaan opettajan vastaan. Eli opettaja tulee, kun oppilas on valmis. Niin. Länsimaissahan se guruajattelu sai niin kuin ikäviä mieleyhtymiä ja sehän ei ole jotenkin sitä, mitä siitä ajatellaan. Se guruus. Niin siis kun kaikissa maailman uskonnoissa on näitä henkisiä opettajia, että Jeesus kristinuskossa, Buddha buddhalaisuudessa, Krishna ja nämä rissit ja joogit hindulaisuudessa, Rumi vaikka sufilaisuudessa, niitä on kaikissa uskonnoissa. Silloin kun se opettaja on saavuttanut sen korkeimman tietoisuustason, jossa egoa ei enää ole, niin se on täydellinen silloin se opettaja. Se on täysin pyyteetön. Niin kuin Amma sanoi näin, että vain hän, joka on mennyt surun tuolle puolelle, voi johdattaa muita surun tuolle puolelle. Sen pitää olla saavuttanut täydellisyys. Silloin se voi ohjata ihmiskuntaa. Ja ihmiskunta tarvitsee siinä opettajaa, koska katsotaan tämänkin päivän maailman tilannetta, politiikkaa, liike-elämää, luonnon saastuttamista, egot jyllää. No miten ne egot vapautuu sitä egon vallasta? Se ei ole ihan helppoa. Siinä tarvitaan mestarikirurgi, joka lähtee leikkaamaan sitä egon syöpäkasvainta pois. Mutta siinä tarvitaan viisautta, että sä erotat, kuka on se sun opettaja. Siinä onkin se, missä voi haksahtaa. No joo, mutta Raamatussa sanotaan, että hedelmistään puu tunnetaan. Nyt jos katsoo esimerkiksi Amman elämää, niin Amma on pienessä pitää vaan auttanut toisia. Ensin naapureita ja vanhuksia, joista ei pidetty huolta ja köyhistä, jotka ei saanut ruokaa, niin Amma toi kotoa ja antoi ja näin. Se alkoi pienestä. Sitten se on niin kuin laajentunut. Ja Amma sanoi esimerkiksi näin, että äiti ei voi ottaa rahaa lapsilta rintamaidosta. Eli Amma ei ota mitään rahaa opetuksista ja silti hän on rakennuttanut 200 hyväntekeväisyyslaitosta. Se on suurta ihmettä. Hän on niin epäitsekäs, että kaikki haluaa auttaa. Eli teoista voisit päätellä, että kuka voisi olla niin kuin itselle sopiva opettaja ja guru. Niitä on maailmassa. Amma ja niitä on muitakin. Kyllä. Nyt on aina ollut, että esimerkiksi niin kuin lähiaikoina Yogananda oli semmoinen, hän saavutti 4 vuotta ennen kuolemaa valaistumisen. Ramana Maharshi, niin kuin kerron 16-vuotiaana, äiti Teresa todennäköisesti myöskin, Franciscus Assisilainen, Teresa Avilalainen,
niin kaikissa maailmanuskonnoissa on aina ollut näitä, jotka pääsee perille. Ja mekin voidaan ilmeisesti päästä perille. Että se ei ole vain harvojen ja valittujen osa. Tämä on uskontojen ilosanoma on se, että jokainen sielu tulee joskus pääsemään perille. Että jos tekee paljon pahoja tekoja, ne kärsii kauheasti, mutta sitten se kärsimys kääntää sen kelkan. Ja silloin jokainen sielu lähtee jossain vaiheessa menemään kohti valoa, koska ei jaksa enää kärsiä. Siinä se yksinkertainen lainalaisuus on. Onko Amma puhunut mitään tästä ajasta, missä me eletään? Joo, että tämähän on Intian filosofian mukaan Kali-juugaa, eli tietämättömyyden aikakautta. Me eletään kauhean maallista elämänvaihetta koko ihmiskunta. Ja Amma sitten oli sanonutkin, että ihmiskunta ei selviäisi ilman Jumalan väliintuloa. Että tämmöinen korkein tietoisuus tarvitaan, joka tulee ohjaamaan ihmiskuntaa. Ja me ollaan niin suuren sokeuden vallassa. Niinhän Raamatuskin sanotaan, että valo tuli maailmaan ihmiskunnalle, joka vaeltaa pimeydessä. Siinä on just siitä samasta asiasta kysymys. Nämä kaikki valaistuneet pyhimykset on niitä valoja. Ja ne tulee ohjaamaan meitä, koska me ollaan niin sokaistuneita, niin sokeita, että me tarvitaan apua ulkopuolelta. Mehän eletään semmoista niin kuin negatiivisten asioiden parissa. Että esimerkiksi uutiset, tiedotusvälineet keskittyy negatiivisuuteen. Meillä on sotia, meillä on näitä. Kaikkea ikävää tapahtuu koko ajan. Ja niitä me myös sitten luetaan ja kuunnellaan. Niin onko sinulla jotain käytännön vinkkiä? Onko Ammalla ollut tähän jotain käytännön vinkkiä? No tässäkin pätee se sama, että kannattaa suunnata sitä huomiota mahdollisimman paljon sinne jumalalliseen. Että kyllä mäkin pikkasen luen uutisia, mutta en paljon. Että mä säännöstelen sitä. Että mä sen verran luen, että mä pysyn ajan tasalla suunnilleen mitä tapahtuu, mutta usein otsikotkin jo riittää näkemään, että näin ja näin. Tämmöisiä nyt tapahtuu. Mutta ei kannata liikaa tietenkään käyttää aikaa näihin kielteisiin uutisiin, koska se sitten raskauttaa sitä mieltä. Että on tietoinen siitä, missä mennään, mitä tapahtuu, mutta sitten pyrkii tuomaan valoa tähän maailmaan. Että Amma sanoo, että jokainen meistä vaikuttaa omalta osaltaan tähän ihmiskunnan kokonaisuuteen. Hän sanoi esimerkiksi, että me säteillään 16 kilometriä joka suuntaan. Jos me keskitytään maallisuuteen, kielteisyyteen, niin sitten me lisätään ihmiskunnan kokonaisaurassa, energiakentässä sitä kielteisyyttä. Mutta jos me omalta osalta tuodaan valoa, henkisyyttä, avarakatseisuutta, niin silloin me lisätään sitä valoa tässä ihmiskunnan kokonaisaurassa. Ja sillä jokainen meistä tekee oman osuuden. Sä ootkin menossa sieltä Balilta ilmeisesti tapaamaan äiti Ammaa. Joo, mä olin ennen Balireissua olin siellä jo 2,5 kuukautta siellä äiti Amman Assamissa ja vielä menen kuukaudeksi, että se on valaistuneen pyhimyksen seura on korkeinta mahdollista seuraa ja sillä on kaikkein voimallisimmin niin kuin kohottava vaikutus. Että Amman yksi amerikkalainen munkki Swami Paramaatmananda sanoi, että seuran merkitystä ei voi koskaan vähätellä. Että jos me ollaan maallisessa seurassa, me maallistutaan. Jos me ollaan henkisessä seurassa, sen takia kaikissa maailmanuskonnoissa on aina seurakunnat. Koska ihmiset menee seurakuntaan, niin silloin ne keskittyy yhdessä Jumalaan tai Buddhan luontoon, niin silloin ne lähtee ylevöittymään yhdessä. Et sillä seuralla on suuri merkitys. Ja sen takia maailmanhistorian aikana oppilaat ja opetuslapset on hakeutunut valaistuneiden pyhimysten seuraan, koska se on se korkein mahdollinen seura. Mikälaista siellä on, siellä Amman luona?
No, Amma on syntynyt sillä Assamin alueella. Hänen lapsuuden kotinsa on siellä ja hän on ollut siellä nuorena tyttönä ja lapsena jo ja ajatellut koko ajan Jumalaa. Ja niin kuin hän on itse sanonut, että hänen kyyneleensä on siellä niissä hiekanjyvissäkin. Niin se koko paikka, se on pyhä paikka. Se värähtelee sitä valaistuneen pyhimyksen energiaa. Että jo pelkästään kun kävelee siellä, niin se on niin kuin pyhä kävely. Ja sitten varsinkin, jos toistaa mantraa vielä mielessä. Ja sitten me nähdään Ammaa joka päivä ja meditoidaan hänen kanssaan ja kuunnellaan luentoja. Ja sitten hänen johdolla lauletaan henkisiä lauluja. Että se on valtavan ylevöittävää. Ja siinä sitten se mieli puhdistuu ja lähestymme päämäärään hiljalleen. Ja mitä sitten tapahtuu, kun sä palaat koti-Suomeen esimerkiksi? Räntäsateeseen. Vaikka. No, mä palaan huhtikuun alussa, jolloin uusi kirjani Upanishadien viisaus julkaistaan. Ja sitten mulla on nyt vetämässä jo 10 paikkakunnalle tilaisuudet, jossa mä vedän joogaa, meditaatiota ja kerron tästä uudesta kirjasta ja tästä Intian pyhimysten suuresta viisaudesta. Että mä jatkan sitä henkisyyttä siellä koko ajan. Ja sitten meillä on keskuskirjasto Oodissa intialaisen joogin Dadan kanssa ryhmämeditaatio joka päivä. Et on koko ajan sitä henkisyyttä. Et mun elämä ei Suomessa paljon eroa siitä Assamin elämästä. Mä elän sitä henkisyyttä joka hetki. Ja sä et niinku keskity tavallaan siihen omistamiseen ja materiaan hankkimiseen. Elätkö sä sillä lailla minimalistisesti? Myös ihan konkreettisesti. Mä elän minimalistisesti. Joo, mulla on yksi huone vaan Helsingissä ja koska mä oon usein puolet vuodesta sitten Amman matkassa. Mutta elän minimalistisesti. En tavoittele omaisuutta, joka on katoavaista. No hei, tuleeko sulle mieleen jotain vielä? Mä katson tästä itseltä, että onko mä jättänyt kysymättä jotain. No on mantra oli se, mistä mä ajattelin sulta kysyä aiemmin vähän enemmän. Ja sitten elämisen taito, kun sitähän ei opeteta juurikaan. Ja minkälainen on ikuisen todellisuuden olemus? Jos aloitetaan elämisen taidosta, niin antiikin Intiassa oli niin sanottu gurukula, eli tarkoitti niin kuin henkisen opettajan koulu. Ja siellä opetettiin toisaalta tietotaitoaineita, että ihmiset sitten oppis aikanaan ansaitsemaan elantonsa, mutta sitten opetettiin elämäntaitoa. Ja elämäntaito on henkisyyttä. Eli siellä ei opetettu vaan niin kuin tietotaitoaineita, vaan kerrottiin, niin kuin, että mikä on elämän tarkoitus ja mistä kärsimys syntyy ja mistä onnellisuus löytyy, pysyvä onnellisuus. Että annettiin ne henkiset eväät ja silloin ihan lapsuudessa. Ja nyt tämmöinen on ollut kaikissa vanhoiskulttuureissa, antiikin Egyptissä, meillä on vanha suomalainen uskonto, niissä opetettiin elämäntaitoa, mutta nyt se on unohtunut. Nyt ollaan menty tämmöiseen tekniseen osaamiseen ja voiton tavoitteluun, ja luonto saastuu ja sitten on sodat ja tämmöiset näin, että tämä viisaus on niin unohtunut. Se pitäisi se viisaus tuoda takaisin myös meidän koulutukseen ja kasvatukseen. Miten? Ja sen takia esimerkiksi juuri niin kuin tämä Upanishadit-kirja, niin se viisaus, mitä siellä opetetaan, se on niin kuin universaalia. Itse asiassa tiede lähestyy sitä tällä hetkellä, vaikka kvanttifyysikot, että kun siellä opetetaan sitä, että kaiken läpäisee tämä Jumalan tietoisuus, niin kvanttifyysikot esimerkiksi, kun ne tutkii kvanttien liikkeitä, niin on alkanut huomata, että hei, siellä kvanttien taustalla näkyy olevan joku äly, joka niin kuin organisoi niiden kvanttien liikkeitä. Ja äiti Amma sanoikin, että tiede tulee yhä enemmän 2000-luvulla oivaltamaan sen, että se jumalallinen äly läpäisee kaiken luonnossa.
että sen tuominen ei dogmaattisella tavalla, vaan avarakatseisella tavalla, tajuten, että kaikki maailmanuskonnot puhuu samasta asiasta. Ei tarvitse yrittää todistaa, että kristinusko tai vain islam on oikeassa, vaan että oivalletaan, että se on kaikkien uskontojen alkuperäinen opetus. Ja se ei ole ristiriidassa tieteen kanssa, sen takia se on henkisyyden tiedettä. Ja äiti Amma, samoin Dalai Lama sanoo, että tieteen ja henkisyyden tulee olla tasapainossa keskenään. Jos meillä on tiede ilman henkisyyttä, niin tiede voi johtaa silloin tuhoaviin ratkaisuun. Rakennetaan atomipommia, käytetään sitä. Ja sitten taas, jos meillä on uskonto ilman tiedettä, niin se voi johtaa dogmaattisuuteen, fanaattisuuteen. Et kun ne kaksi on tasapainossa keskenään, meillä on tieteellinen ajattelu, mutta meillä on myöskin ymmärrys siitä, mikä läpäisee luonnon. Ja että siellä on eettiset lainalaisuudet. Niin tästä syntyy sellainen tasapainoinen näkemys. Ja silloin ei lähdetä esimerkiksi riistämään luontoa, vaan ymmärretään, että meidän elämä riippuu luonnosta. Ja vain suojelemalla luontoa ihmiskunta voi säilyä. Meidän täytyy kunnioittaa luonnon lakeja, koska siellä on luoja taustalla. Samalla lailla kuin meidän täytyy kunnioittaa liikennesääntöjä. Muuten tulee katastrofi. Tämä oivallus pitäisi tuoda myöskin koulutukseen eri tasoille. Että lapset pienestä pitää ymmärtää, että tällainen maailmankaikkeus toimii. Täällä on tietyt säännöt. Ja vanhempina voi toki kertoa kanssa tämän asian. Kyllä. Siis se pitäisi olla eri tasoilla vanhemmat. Mutta yhtä hyvin kouluissa pitäisi voida tuoda se asia esille, koska jos ei sitä tuoda, niin silloin nuoresta polvesta ei tavoita viisautta ja sitten se voi johtaa monien ihmisten kohdalla niin kuin katastrofiin. Esimerkkinä niin eräs naispuolinen henkinen oppilas, joka on nyt eläkkeellä Intiassa, kertoi mulle, kun hän oli Tukholmassa päiväkodissa töissä ja jollekin pojalle yrittää laittaa rajoja ja se äiti sanoi, että ei saa laittaa hänen pojalle mitään rajoja. Se kasvoi se poika, käyttää huumeita, otti yliannostuksen ja kuoli. Eli jos ei rajoja laiteta, niin tuhoutuu. Et rajat on aina luonnossa. Jos tuossa on rotko, niin raja menee siinä, että ei pikkulapset saa mennä liian lähelle reunaa, että se putoaa alas. Ja se on suojelua ja rakkautta, se laitetaan rajat. Ja se on osa elämää. Sitten voisin kuvitella, että tässä on myös pelko tässä yhteiskunnassa, ja jos opetetaan tällaisia elämäntaitoja, niin se voisi vaikuttaa myös siihen pelkoon. Sullahan pelko hälvenee, kun sä ymmärrät, että esimerkiksi kuolemaa ei ole sellaisena, mitä sä ajattelet. Joo, näin se on, mutta myöskin tuntuu olevan, että on pelko esimerkiksi joillakin ihmisillä siitä, että mitä uskonnollista tai henkistä ei saa opettaa. Semmoistakin on näkynyt nyt julkisuudessa, että jos sanoo jotain uskonnollista, niin siitä saadaan suunnilleen sakkorangaistus. No ei siinäkään ole mitään järkeä. Jos tätä henkisyyttä ja uskonnollisuutta voisi opettaa avarakatseisesti, niin silloin siitä poistuu myöskin se turha pelko. Että nähdään, mikä on se yhdistävä tekijä, josta kaikkien maailman uskontojen pyhimykset ovat historian aikana puhuneet. Niin silloin siihen tulee semmoinen avarakatseisuus ja myös oppia. Mä voin oppia Jeesukselta, mä voin oppia Buddhalta, Krishnalta, Rumilta, keneltä tahansa. Ja mä näen aina sen saman asian vähän eri näkövinkkelistä vaan. Mulla on tämmöinen paitakin tässä päällä, missä on niin kuin uskontojen eri tunnukset. Wow. Et kun äiti Amma sanoi, että eri uskonnot on saman kukan eri terälehtiä, niin tässä se on näytettynä. Ja tuo valkoinen kyyhkynen kuvaa niin kuin sitä jumaluutta, johon kaikki maailmanuskonnot viittaa. Ja tämmöinen perusoivallus, tämä on myös siellä Upanishadeissa, sanotaan, että totuus on yksi, pyhimykset kutsuvat sitä eri nimi. Joku sanoo, että se on Jumala, toinen sanoo, että se on Brahman, Buddha-luonto, mystinen Tao.
Ne on eri nimityksiä, ne viittaa siihen samaan asiaan. Ja tämä avarakatseisuus on myös tärkeää, koska silloin loppuu riitely. Se on osa sitä egoa, että meidän uskonto on vaan oikeassa. Ei se ole sillä lailla. Elämän alkulähde on yksi ja sama. Silloin kun sen saa kokea, niin sen myös oivaltaa, että no näinhän se on, että kaikki ne on puhunut tästä samasta asiasta. Kun se on sanojen tuolla puolella joka tapauksessa. Meillä tässä maapallolla on ihmisiä erilaisissa tietoisuuden tiloissa. Niin voidaanko me ajatella, että myös maapallo on monissa eri tietoisuuden tiloissa? Voidaanko me vähän kvanttifyysisesti ajatella tätä koko universumia, että tämä ei ehkä olekaan ihan niin yksinkertainen? Niin, siis varmasti toisilla planeetoilla on olentoja, jotka on paljon kehityksessä paljon pidemmällä kuin ihmiskunta. Että täällä on varmasti eri tasoisia planeettoja. Että henkiset mestarit on puhunut, tämä esimerkiksi Ananda Murti, joka oli ensimmäinen mestari, jota en tosin tavannut fyysisesti koskaan, niin hän esimerkiksi sanoi, että hän oli edellisessä elämässä toisella planeetalla opettamassa oppilaita. Ja sitten hän päätti, että nyt hän tulee seuraavaksi maaplaneetalle. Että elämää on tämän veedisen tiedon mukaan eri planeetoilla ja siellä on eri tasoisia niin kuin olentoja. Jotkut on vähemmän kehittyneet, jotkut on huomattavasti pidemmällä. Mitä sulle itselle tulee mieleen? Mä oon kysynyt tämmöisiä, mutta onko mä unohtanut kysyä jotain tosi oleellista? Kyllähän tässä varmasti on nämä tärkeimmät asiat tullut sanottua, mutta mun tekee mieli, kun siinä Upanishadien viisauskirjan lopussa tämmöisiä mahavattuja suuria totuuslauselmia, niin niistä mun haluaisin vielä sanoa muutaman sanasen, koska niitä voi myöskin mietiskellä. Yhden me jo tuossa sanoin, että tämmöisen Prajnanam Brahma tietoisuus on Jumala, jonka Amma ilmaisi sanomalla, että puhdas tietoisuus kasveissa, eläimissä ja ihmisissä on Jumala, kun se vaan oivalletaan ja koetaan. Mutta sitten myös siellä sanotaan vaikka, että aham brahmasmi, jos se valaistunut sanoo, että minä olen Jumala. Ja mä olen siellä kommentaarissa kirjoittanut, että tämä ei ole mikään narsistin toteamus, että minä olen Jumala. Vaan tästä voi itse kyse narsismin täydellisestä poissaolosta, että silloin kun egon siemenkin katoaa, valaistuneella ei ole enää minä-ajatusta. Mäkin kun haastattelin Ammaa, että kun Amma teki nuorena tyttönä henkisiä harjoituksia ja hyviä tekoja, niin kasvoi kun Amma sen seurauksena, niin Amma vastaan, että Amma ei ole koskaan kokenut olevansa Jumalasta erillinen. Amma teki henkisiä harjoituksia ja hyviä tekoja esimerkiksi tuleville oppilaille. Hän ei sano minä. Se alkaakin, kun hän puhuu malayaana. Amma brahmasmi. Amma sadharna. Niin se kuuluu siinä elokuvassa. Niin että valaistunut puhuu vähän kuin lapsi, että Liisa menee ulos. Joo. Että siinä tietynlainen niin kuin viattomuus. Sellainen viattomuus ja kauneus. Niin kuin mä tuossa sanoin jo esimerkiksi, että Amma sanoi, että Amma ei voi ottaa rahaa oppilaalta, kun äiti ei voi ottaa rahaa lapselta rintamaidosta. Siinä on sellainen kauneus, millä se ilmaisee sen. Niin tässäkään ei sanonut, että minä en voi ottaa rahaa lapselta rintamaidosta. Hän sanoi, että Amma ei voi ottaa. Ja onko se sitä, että hän ei samaistu Ammaksi tietyllä tavalla, vaan hän on, hän on Jumala. Hän on sanonut, että hän ei ole tämä keho. Hän ilmenee tämän kehon kautta, mutta hän ei ole se keho. Siellä ei ole egoa. Se on se iso ero valaistuneen ja tavallisen ihmisen välillä. Tavallisella ihmisellä on ego, valaistuneella ei ole egoa. Siellä on viattomuus ja kauneus. Se on tavaton kauneus, niin kuin siinä, miten hän puhuu. Hän on täysin viaton kuin lapsi. Täällä on myös semmoinen, kun Jumala on todellinen, maailma on epätodellinen. Joo, se on erinomaisen hyvä totuuslauselma. Niin se tarkoittaa sitä, että
se, että kun sanotaan, että maailma on niin kuin epätodellinen, niin se tarkoittaa sitä, että se maailma on jatkuvassa muutoksen tilassa. Se muuttuu koko ajan. Et länsimainen filosofia ilmaisee sanoen se, että maailma on suhteellinen todellisuus ja sitten on olemassa absoluuttinen todellisuus. Niin se tarkoittaa sitä, että kaikki muuttuu kaiken aikaa. Et sen takia äiti Amma sanoo, että maallisista kohteista ei voi löytää pysyvää onnea, just sen takia, kun kaikki muuttuu kaiken aikaa. Buddha sanoo ihan saman asian. Kreikkalainen filosofi Herakleitos sanoi, että et voi astua samaan virtaan 2 kertaa. Se virta, elämänvirta muuttuu koko ajan. Joku asia, joka on tuottanut meille onnea, niin me menetetään se yhtäkkiä. Ja sitä se just tarkoittaa. Ja sen takia se henkinen tie alkaa siitä, kun sä tajuat sen, että ei tämä ulkoinen todellisuus, tämä on kuin jäälautta yhtäkkiä, se tulee kevättä, se sulaa ja sitten sä putoat veteen sieltä. Ja siitä alkaa tajuta, että onko täällä mitään, mikä olisi niin kuin pysyväistä. Ja sitten alkaa etsimään sitä jumalallista. Ja ken löytää sen, niin se on sitten löytänyt sen ikuisen turvan. Siinä on se idea. Ja silloin tämä lause, että maailma on epätodellinen, Jumala on todellinen, tarkoittaa tätä, että maailma on jatkuvassa muutoksen tilassa, Jumala on se, joka ei muutu koskaan. Ja sä saat meditaatiossa tästä niin kuin jo viitteitä, vaikka et ehkä olekaan vielä valaistunut, niin sä saat siitä sen, kun sun tavallaan keho katoaa ja silti sulle jää se tietoisuus jotenkin siinä. Joo, kyllä, koska meditoidaan, keho unohtuu, mutta sitten meidän tietoisuus voi olla siellä ajatuksissa ja tunteissa. Ja sitten kun ne ajatuksetkin hiljenee, niin sitten me tullaan siihen puhtaaseen tietoisuuden tilaan. Ja siinä on tavaton rauha ja onnen ja täyteyden tunne. Ja se on se, mihin sitten pyritään vakiintumaan lopulta. Että se meditaatio on pyrkimistä sitä kohden. Ja äiti Ammakin sanoo, että yksikään meditaatio ei me koskaan hukkaan, vaan sen luoma energia säilyy meidän energiakentässä aina. Ja jokainen meditaatio vie meitä lähemmäs sitä päämäärää kohden. Sen takia mä meditoin koko ajan ja toistan mantraa koko ajan. Onko sulla joku tietty mantra? No joo, mä oon sanonut äiti Ammalta mantravihkimyksen. Mutta jos jollakulla ei ole mantravihkimystä, niin hän voi toistaa Om-mantraa tai vaikka mä vedin tuolla MTV Huomenta Suomi-ohjelmassa mahdollisimman neutraali meditaatio, niin se oli sellaisella mantralla kuin Soham. Se tarkoittaa, että minä olen. Soham. Myös se voi ymmärtää, että minä olen se puhdas tietoisuus. Koska ateistikin voi todeta, että minulla on tietoisuus kuitenkin. Hän ei uskoisi Jumalaan, niin mulla on tietoisuus. Sitä kautta hänkin voi tulla siihen. Jaksatko debatoida ateistien kanssa tästä aiheesta? No jos heillä on jotain avoimuutta, mä voin kertoa hyvän esimerkin. Mä olin kirjoittanut meditaation kultaisen kirjan ja mä olin Turun kirjamessuilla ja vanhempi pariskunta katteli sitä kirjaa. Nainen joogas ja meditoi, mies ei. Mä sitten sanoin, että hei, mä oon kirjoittanut ton kirjaa, että haluatko kuulla jotain meditaatiosta. Minä en ole kiinnostunut meditaatiosta, se on uskonnollis-dogmaattinen harjoitus. Mä sanoin, että ei se ole, että kun sä oot luonnossa ja näet, kun aurinko laskee kauniisti ja väri heijastuu järven pinnasta, niin sun mieli hiljenee. Tai sä katsot nuotiota pitkään, sä huomaat, että hei, mä en ole ajatellut pitkään aikaan mitään. No sitten minä olen meditoinut. Sano mies. Vaikka hän oli ateistinen, niin hän oli saanut kuitenkin sen kokemuksen luonnossa. Mm-hmm. Jos ateisti vaan on vähänkin avoin, niin silloin voi keskustella. Jos on kauhean dogmaattinen ja sulkeutunut, niin se ei paljon auta. Ei. Se on totta. Ei. Tämä on ihana, tämä loppuu, tämä sun kirja ennen jälkipuhetta. Tämä loppuu tähän Jumala on totuus, Om Tat Sat. Joo. Ja se Om on uskomattoman hieno mantra. Siinä on 3 sointua. Ensin on niin kuin A, joka tarkoittaa luomista. Maailmankaikkeus luodaan. Tai jokainen olento, kun syntyy. Sitten U tarkoittaa, että maailmankaikkeus sitä ylläpidetään. Tai meidän keho elää. Ja sitten tulee M,
joka tarkoittaa, että maailmankaikkeus vetäytyy alkulähteeseensä ja meidän aineellinen elämä päättyy. Niin se Om-mantra kuvaa tätä. Mutta sitten sen yläpuolella on semmoinen niin kuin puolikuu ja sen päällä piste. Ja se piste kuvaa absoluuttia ja hiljaisuutta. Eli silloin kun syvässä meditaation tilassa tai henkisten laulujen tai rukouksen jälkeen mieli hiljenee täydellisesti, niin silloin Jumala koetaan. Ja se on se Om-mantran kauneus. Ja se suuntaa huomion siihen elämän jumalalliseen alkulähteeseen ja sitten lopulta se mieli hiljenee ja sitten se koetaan. Mä huomaan, että sulla oli kädessä Om. Joo. Siinä voi vähän niin kuin, saako sen, joo, siinä. Mites mä sain muuttua? Joo. Siinä on Om-mantra. Niin. Se muistuttaa sinua siinä. Onko se hyvä paikka? Joo, siis se on sellainen paikka, missä intialaiset pitää niin kuin tunnusta. Jollakin voi olla Om-mantra tai voi olla vaikka kristillinen risti tuossa kohtaa. Niin se on siellä tapana pitää. Siellä alkaa aurinko laskea. Balilla. Joo, hiljalleen. Täällä Hiljalleen. Sä kierrät nyt sitten jonkin verran Suomea kevään aikana ja sitten sulla on niitä päivittäisiä meditaatioita ja Kyllä. sulla on omat nettisivut, missä ihmiset voi käydä katsomassa, missä sä kuljet ilmeisesti. Joo, ja aika paljon just Facebookissa ja Instagramissa, niin siellä teen aina niitä tapahtumailmoituksia ja on mulla toki semmoinenkin kuin www.taavikassila.com, niin siellä näkyy mun kirjatkin esimerkiksi. Mutta että ehkä eniten ihmiset käyttää tänä päivänä Facebookia tai Instagramia ja niistä löytyy sitten. Että voi tulla tilaisuuksia ja meillä on tuolla Leppävirralla semmoinen Amma-keskus, jossa mä pidän sitten pääsiäisretriitin. Ootko pitämässä? Tästä kirjasta. Joo, mä katsoin nimittäin äsken. Mä tiedän, että siellä on semmoinen ja äsken löysin netistä sen ja oot siellä pääsiäisenä niinkin. Joo, mulla on pääsiäisretriitti sellainen 3 päivän. Aha. Siellä on joogaa, meditaatiota, henkisiä lauluja ja mä pidän useita luentoja tästä uuden kirjan pohjalta. Okei, joo. Hieno juttu. Joo. Ja se Pyhän äidin jalanjäljissä on tavattoman hieno dokkari. Mä katsoin sen tuossa pari päivää sitten ja siinä oli ihana nähdä sut semmosena todella ihanan innostuneena, sellaisena iloisena niin kuin menossa sinne. Ja jotenkin se kuvasi sitä ihmisen matkaa, että lähdetään etsimään onnea. Se on se suuri kertomus. Ja sä oot ollut sillä matkalla, onnen etsimisen matkalla. Joo, se on elämän suurin, tai kun sä puhut siitä sielun evoluutiosta, niin se on sielun pitkä matka. Sielu kulkee evoluution halki saavuttaakseen lopulta jumalallisen tietoisuuden. Ja silloin se on saavuttanut niin kuin sen täyttymyksen. Että se on se korkein onnen muoto. Mutta ihmiskunta on hukannut tämän, niin kun tämä on tavattoman maallista tämä meidän elämä täällä maapallolla, että politiikka, liike-elämä, kaikki keskittyy näihin väliaikaisiin katoavaisiin asioihin, joilla toki on oma merkityksensä, jokainenhan tarvitsee asunnon ja ruoan, mutta ne on ylikorostuneita. Että se henkisyys toisi siihen sen tasapainon. Mitä sä sanoisit meille tällä tiellä kulkeville, joita haastetaan ja tämä matka ei ole välttämättä aina helppo? Onko sulla jotain lohdutuksen sanoja tai toivon ilmaisuja? No, seuralla on merkitystä, että on hyvä olla joku yhteisö, missä ihminen harjoittaa näitä harjoituksia, koska siitä seurasta saa tukea ja vahvistusta. Ja sitten pyhät kirjat on toinen hyvä tuki,
kun lukee jatkuvasti näitä klassisia pyhiä kirjoja, en tarkoita mitään uuden ajan henkisyyskirjoja, jossa sanotaan, että saat mitä haluat. Se on Egon halua. Vaan siis Raamatuskin sanotaan, että tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun tahtoni. Että näissä klassisissa henkisissä kirjoissa, kun niitä lukee avarakatseisessa mielessä, niin niistä saa tavattomasti. Ja sitten kolmas iso asia on valaistunut mestarit, jos on mahdollisuus olla valaistuneen pyhimyksen ohjauksessa, niin se on armon suurimpia muotoja. Koska se ihan samalla lailla kuin jos meillä on sydänongelma, niin kyllä tarvitaan kirurgi, joka leikkaa sen sydämen tai sen syövän pois. Ja se valaistunut mestari on se kirurgi, joka leikkaa ne kaikki meidän kielteisyyden ja itsekkyyden syöpäkasvaimet pois. Ja sitten sitä kautta me saavutetaan se henkinen terveys. Ja nämä on ne apukeinot ja tuet, jotka auttaa sitten tässä. Ja silloin jaksaa ihminen kulkea tätä polkua. Vaikka tämä nyt kuulostaisi hyvältä lopettaa tähän, mutta minun on pakko kysyä tämä, kun ego ja mieli, niin se nähdään vähän kielteisenä. Onko se niin yksiselitteisen kielteinen, ikään kuin tahrainen? Ai ego? Niin. No siis se ego on harha. Se on harha ego, koska se ei ole meidän todellinen minuus, vaan se on niiden meidän riippuvuuksien ja kielteisten ominaisuuksien koostuma. Eli se ego on meidän niin kuin harhaminuus, se ei ole meidän todellinen minuus. Ihan samalla lailla kuin karkea esimerkki on hyvä, jos meillä on juova alkoholisti, kun mun isä ja veli raitistuu. Jos meillä on juova alkoholisti, niin siinä vaiheessa, kun se on juova ja se riitelee ja ryyppää ja niin edelleen, niin se ajattelee, että tämähän on mun persoonani. Mutta sitten kun se raitistuu, niin se raitistuneen alkoholistin persona ei ole sama enää kuin se juovan alkoholistin persona. Eli silloin se egoahan on pienentynyt jo paljon. No nyt kun tätä prosessia jatketaan, siis se vaikka luopuu tupakan poltosta ja suuttumistaipumuksesta ja lihan käytöstä ja niin edelleen, nämä riippuvuudet lähtee vähenemään, niin lopulta tullaan sitten semmoiseen niin kuin puhuttiin aikaisemminkin lapsen kaltaisuuteen, se on meidän todellinen olemuksemme. Ja siellä ei ole enää egoa. Ja se on tavattoman kaunis. Se on rakkauden ja autuuden läpäisemä minuus. Ja se on meidän todellinen olemus. Ja sen takia äiti Amma sanoi, että elämän tarkoitus on oivottaa, ketä me ollaan. Mikä on meidän todellinen minuus. Se on nyt hukassa ihmiskunnalta.